Sori vaan naapurit, nyt on sunnuntai aamu kello 6. Nyt on lähettävä kumminkin Chaserilla, niin hetken aikaa on melu. Perille asti päästy. Sisällä mä huuhtasen sen vielä. Ja mullahan on tänään siis tän Chaserin luovutus. Tää menee Kuopion suunnille. Ja sit mulla on tän Hybrid Crownin luovutus. Ja sit pari autoa vielä duunaan tässä aamulla ennen kuin noin luovuttelen. Ja sit tossa on tulossa vielä yksi asiakas katsomaan pihalla olevaa Odysseita. Voin näyttää sen kohta tosta. Eli se pesulle siitä. Ja eli tässä tosiaan tää RB3 Odyssey ja tää kuka on kiinnostunut tästä sillä RB1 eli vanhempi. Ja ois ajatus vissiin päivittää, saa nähdä että mennäänkö sitten maaliin asti. Mutta tää on ihan törkeä siisti. Tässä on niinku takapuskuri vaihettu, siellä kokonaan catbacki, eli ihan tuolta katilta asti putkisto neljällä ulostulolla. Ja sitten on tupla spoilerit tässä. Tosi häijyn näköinen niinku takaa, tosi siistin näköinen. HKS alusta sarja siellä alla. Tää on siisti. Mut katsotaan tossa myöhemmin sitten, että saadaanko me toi maaliin asti. Ja luovutetaan toi Chaser ja Crowni tosiaan tänään. Kun mä jään itse lomalle, niin sais sitten noi omat luovutukset niinku maaliin asti. Tossa on vielä useampi auto, mikä pitää saada tuolta huoltokierrokselta valmiiksi ja sitten laittaa eteenpäin. Mä tunnen jossain vaiheessa sitten täällä duunipaikan luovuttaa itse. Ei jää sitten kollegoille mietittävää niinku omien hommien suhteen. Sitten tää Lexus IS350 menee tosiaan kans. Tää menee eka tohon puskurialalipan maalaukseen ja sen jälkeen sitten luovuttelen tän asiakkaalle. Törkeä siisti kuntone, siis ihan kaikin puoli. Tämmönen IS350 korisarjalle ja putkistolla ja vanteella tulee tänään tuohon Crowniin vaihossa. Tässä tosiaan tää turbomanuaali Chaseri. Sieltä löytyy teinin alustaa vannetta alta ja muuten semmonen suht orkkis kuntone sisustaltaan ja ulkoota. Jotain pientä päivitystä, noin sivuvilkut tuohon on vaihdettu vähän samanlaista mitä mullakin on. Tuommoista vähän tummemmat. Ja tänne olisi ajatus tänään lähteä tuosta eteenpäin. Täällä sit Gredin jäähdytintä vaihdettu ja tosiaan Blitzin vapaavirtaussuodatin öljykerusäiliöitä tuohon laitettu. Ja muuten silleen suht vakionoloinen peli on. Ei mitään sen ihmeempää tullut vielä tässä olevan, mutta tää kenelle tää menee, varmasti tulee päivittää tätä hyvää suuntaa. Tosi hyvä kuulonen. Semmonen peli tosiaan, ja tää tuli toimeksiantona asiakkaalle tosiaan, että asiakkaan speksien mukaan sitten tilattu Japanin päästä. Siitä lähtee tosiaan nyt asiakkaan matkaa toi kyseinen Chaser ja kyllä se on vaan hyvän näköinen. Toivottavasti nyt oli kaikki puoli mieluinen peli ja aina noissa ropaamista ja tekemistä, että saa just semmoisen kuin itse tykkää ja tässäkin on koko ajan kaikkea. Pitää päivittää sitä tekniikkaa jossain vaiheessa ja ulkonäköä vähän fiksailla ja sen semmoista. Mutta seuraavaksi olisi sitten tämän Crownin vaihto, eli se menee asiakkaalle, se iässä tulee sitten meille. Crowni tosiaan nyt luovutettu kans, siitä mä unohdin totta kai ottaa video, kun se tuosta lähti, mutta ei siinä mitään, näitte minkälainen kiesi oli. Mutta mä menen käymään tässä välissä nyt kaupassa ja asiakkaalla tällä hetkellä se Odyssey koeajossa ja sit kun mä tuun backiin, niin tulee, niin katsotaan lähteekö sitten mukaan vai ei. Ja sen jälkeen mä lähden sitten imaan päin, niin pääsee Inka vähän vaateostoksille. Pitää vähän niitä äitiysvaatteita sieltä hommata pikkuhiljaa, kun vatsa kasvaa. Ja mut joo, mä käyn pikaseen tuolla kaupapuolella. Later.
No niin, se olisi nyt kotiinpäin. Kotiinpäin lähtö ja tosiaan tosta RB3 Odysseista tehtiin kaupat ja tää käytetään vielä huollon puolelle ja rekisteröinti katsastetaan ja saadaan sitten peltikilpien väliin ja luovutettu sitten asiakkaalle. Ja joo, eipä siinä oikeastaan muuta. Se olisi nyt niinku eka virallinen lomapäivä ja mä ajattelin, että mä voisin nyt sen Markin toisen sisemmän betarin suojakumin vaihtaa, kun mä en viime kerralla sitä ehtinyt. Ja katsotaan, jos ehtis sitä jakopäätä rupea tuossa tekemään. Sen vertaa voin tässä paljastaa, että ollaan laitettu Japanin päästä uutta autoa tilaukseen. Ja sitten kun se rupeaa lähenemään tätä Suomen maata, niin tää Markki tulee sitten myyntiin. Eli tämän Markin tilalle tulee sitten uusi kiesi. Mutta jos joku on kiinnostunut, niin tää voisi olla sitten kaupa. Tosta näkee, tää puoli ei ole kokonaan niin kuin rikki, mutta on hyvin haurastunut tuolta reunasta. Ja päästään sieltä rasvaa pihalle, niin totta kai vaihdetaan se sitten tässä samalla. Tulee siltä osin kanssa kuntoon. Tästä kulmasta hän näkee hyvin, kun toi vetari roikkuu tossa vähän, niin nyt se on melkein koko matkalta on tosiaan tosta. Tää on niin haurastunut, että tää lähtee tästä ihan näin rikki. Ja tuolla on kans reikä. Eli on vaihto ihan kohdallaan. Nyt siinä tosiaan on se suojakumi vaihdettu ja seuraavaksi olisi sitten jakopään vaihtoajan kohtainen. Mutta eipä tässä oikeastaan sen kummempaa. Mä otan noin kaikki tosta irti. Täältähän olisi nyt kaikki purettu sillä, että hihna näkyy ja kiristin tosta kun löysetään, niin saadaan hihna pois päältä. Ja vesipumpu vaihan kans nyt samalla. Tässä on sitten Gatesin hihnasarja ja vesipumppu. Eli siinä on uusi pumppu ja jakohihna ja kiristin ja sitten rulla tossa. Nää sitten vaihdetaan kaikki tonne. Joo, tästä itse asennuksesta nyt ei mitään ihmeempää videoa, mutta seuraavaksi mä laitan kopat paikalleen ja kaikki kannattimet ja muut hilppeet sinne kiinni, niin se olisi sitten siinä. Ja jäähdytin nesteet tosiaan kans koneeseen. Nyt olisi tosiaan jakopääsetti sinne vaihdettu ja mä kävin hommaamassa punaista jäähdytin nestettä ja laitan sinne nesteet sisälle ja lyön nyt seuraavaksi auto käyntiin. Hyvin hyrähti sieltä ja nätisti käy. Seuraavaksi tosiaan annan sen lämmetä kunnolla ja ilmataan järjestelmää. Ja sit se on vaan ajoa vaille. Noin. Siinähän se eka lomapäivä aika lailla vierähtikin. Täällä on nyt taas uutta settiä tehty tähän. Äijät sanoi 2 päivää sitten, että tekee tähän kanttari. 2 päivää ei ole kanttaria näkynyt ja nyt tähän tuli kanttari. Se on vedetty suoraan tuohon asfaltin päälle. Meidän hiekkatie tossa, eli käytännössä se on vaan tuohon keskelle läntätty. Saa nähdä, että tuleeko tähän minkäännäköistä hiekkapintaa tai sorapintaa, mikä tasaa tänne, että tässä oikeasti pystyy kulkea pihalle. Mut joo, jäädään innolla odottelemaan, että mitä tässä nää oikein saa aikaiseksi. Chaseri tosiaan on ehtinyt tässä loman aikana kans tummentaa nää takaumpia tämmöisellä miedolla tummennuskalvolla ja ne on tosiaan Gutzelt Vinylsiltä hommattu ja sitten sama homma täältä etuajovalot, niin siellä on kans mietokalvo päällä, niin nyt on aika lailla semmonen koko tumma luukki. Sitten tän pihan suhteen tähän nyt tuli siis tänä aamulla vähän hiekkaa ja mä päätin sitten saman tien kokeilla tuolla chaserilla vetää siitä pois ja siitä totta kai sitten puskuri kiinnitykset sivuilta hajosi ihan kokonaan ja en päässyt. Kysyin sitten rakennusmiehiltä, että saaks mä sitten lisää hiekkaa tähän ja tosiaan sit toi vielä 2 kauhallista lisää soraa tähän. Sitten äsken kokeiltiin Inka kanssa tuosta ajaa, että Inka kattoo kun mä meen, niin tästä tietystä kulmasta sitten pääs ajamalla pois ja sisään. Mut katsotaan vaikka kohtapuoli, että miten tiukasti tuosta pääsee. Lähdetään nyt tosiaan käymään tuolla mun duunipaikalla. Se BB on valmistunut huoltokierrokselta ja asiakas tulee huomenna vaihtamaan autoa. Mä en itse päässyt paikan päälle, kun me lähdetään perheen kanssa tuonne Puuhamaalle. 10:00 pitäisi olla sitten siellä, niin Jesse saa sitten luovuttaa sen. Mä käyn katsomaan, että auto kaikki puolin valmis lähtemään. Sitten sen jälkeen mennään vissiin näkee frendiä, käydään kahvilla ja tullaan varmaan kotosalle, kun pitää tuota video rupeaa editoimaan. Odotellaan vielä hetken aikaa tuossa Inkaa ja lähdetään sitten rullailemaan tuonne Vantaalle päin.
oman auton huuhtelin tossa ja nostin keulaa sentin verran. Mä en tiedä tuliks liikaa, olisiko puoli senttiä riittänyt, mutta menee nyt semmosenaan. Tää kyseinen BB, minkä olisi tarkoitus huomenna lähteä asiakkaalle. Mä en ite päässyt luovuttaa, niin mä kävin vaihtaa siihen nyt sovitut vanteet renkaat alle. Ja katoin ylipäätään sitä autosia kunnossa, että se on luovutus valmiina. Siihen tulee sitten myöhemmin, kun saapuu BC:n alusta, se lähetetään asiakkaalle ja sitten puolella laitetaan alle ja tulee auto vähän alaspäin ja helmies valkoinen ja hyvän näköinen kokonaisuus on kyllä kaikin puolin. Me lähdetään käymään kaupan puolelle ja käydään näkee friendiä vissiin tuolla Rusan puolella ja tsekataan onko tässä mitään ihmepäätä sillalla. Se klippiin viitaten, niin tämä ei ole siis sen takia laitettu tähän, että olisi niinku millään tavalla siistiä, vaan ihan päinvastoin. Eli älkää ihmeessä, vetäkö tolla tavalla, mitä tuossa äsken veti. Eli jos on muiden autojen vieressä edessä takana, niin se kaikki paska lentää sinne muiden autojen kylkiin. Ja jos vaatii jotain harjoittelua, niin tyhjällä kentällä vaan sitä tekemään. Toi paikka ei ollut oikea paikka harjoittelulle. Ja toinen harrastaja siellä kävikin sitten sanomaan kuskille ja kuski sitten lopetti se homma siihen. Mutta ei siitä nyt sen enempää. Me nähdään taas ensi viikon lauantaina. Minä kiitän, kun katsoit tämänkin videon ja se on tältä erää sitten morjessa.